Mä oon Tuomas Pyykönen, tosiaan Espoossa syntynyt ja asunut siellä 28 vuotta, mutta 29 itse. Mun elämä oli ennen uskoontuloa peruskoulun kävijä, 7,5 keskiarvolla koulussa. En tykännyt monista aineista, lukuaineista, enemmän niin kuin urheilu ja kuvataide kiinnosti. Ei ollut semmoista niin kuin motivaatiota koulun käyntiin kauheasti. Etti vaan sitä niin kuin iloa elämään sen aikaisena niin kuin ymmärryksen mukaisesti, mitä oli. Vanhemmat ei ole uskossa ja voi sanoa niin kuin ateistinen kasvatus. Ei ole käyty kirkossa. En muista, käytiinkö joulukirkossakaan milloinkaan. Hengaili kavereitten kanssa, etti semmoisia hetkellisiä mielihyviä tietokonepelien kautta. Ja siitä se vähän niin kuin elämä pyöri. Mä olin eksynyt jo niin kuin maailmassa aika syvälle. Mä olin muuttanut omilleni. Siellä oli kämppis, joka oli samankaltaisessa elämäntilanteessa. Ja sitten kaksi hyvää viisasta päätelyä yhteen ja sitten tuli vielä yksi kolmaskin kaveri siihen mukaan kuvioihin. Niin sitten tuli niin kuin päihdemaailma, tuli siinä tutuksi. Se oli vain vuoden mittainen, mutta sitäkin niin kuin nopeampi. Että tuli ensin niin kuin kannabis tuli siihen kuvioihin ja sitten tuli psykedeelit ja kokeiltiin muutamia stimulantteikin siinä. Ja ehkä enemmän niin kuin psykedeellisiin jäi sitten niin kuin kiinnostus ja sitten kolmistaakin sitten niitä niin kuin sitten käytettiin. Ja sitten sen, niin kuin, sen myötä mulla alkoi sitten niin kuin tulee semmoinen juttu, mitä oli vähätellyt aikaisemmin, että mä aloin kuulla niin kuin mielen alueella äänen, joka puhuu mulle. Ja mä olin tiennyt, että vahva psykedeeli voi aiheuttaa niin kuin jotain sen kaltaista, mutta mä olin vähätellyt, että ei mulle voi tapahtua tälleen. Sitten se kuitenkin kävi näin ja sitten mä olin sitä mietiskelin siinä, että johtuuko se siitä, että mä oon nyt vaan niin kuin rikkonut mun mielen, että se on niin kuin mennyt palasiksi ja mulla on joku persoonallisuus hajoama mun mielen sisällä, mutta sitä jonkun aikaa pyörittelin sillä tavalla ja silti jatkoi niitä psykedeelejä ja edelleen kävi töissä kaiken aikana, että se oli vähän kaksinaismoralismia. Mutta sitten äänet alkoi puhua mulle kaikenlaisia niin kuin asioita, mitä mä en ole mistään lukenut tai kuullut. Ja mä tiedostin sen täysin, että okei, nyt on jotain semmoista, mitä mä en ole koskaan kuullut, missään kuullut. Ja niin kuin keskusteli mulle. Ja sitten mä puhuin takaisin. Ja sitten ne alkoi opettaa mulle kaikenlaisia niin kuin uusia itsensä kehittämismetodeja. Sitten myöhemmin tuli myös niin kuin okkultistisia asioita mukaan siihen elämään ja niin kuin näiden äänien kautta ja erilaisten sitoumusten kautta oli sitten tapahtunut siinä matkalla. Ja kun niitä äänien persoonat niin kuin muuttui siinä matkalla, niin yksi ääni sanoi joskus, että lue Uusi testamentti. Nykypäivän mä uskon, että se oli niin kuin Herran enkeli, mutta en mä sitä niin kuin silloin, että okei, luetaan se. Ja sitten mä otin Raamatun ja mulla oli se tallissa ja mä luin sen. Ja mä tulin uskoon silleen, että mä luin sen Uuden testamentin. Ja mä jotenkin vaan otin sen niin kuin vastaan. Mä en epäily ollenkaan, että tää ei olisi totta, vaan mä jotenkin vaan niin kuin imin sen täysin. Ja tuntui just niin kuin vertauksena käyttänyt paljon, että niin kuin hole in one, että vallo vihdoin menee sinne koloon, että se ei enää lähtenyt pois sieltä. Ja sitten siinä tapahtui, no sitten mä menin Kallion kirkkoon ja rekisteröidin itse kirkon jäseneksi ja ajattelin nyt, että mä oon uskossa, mutta mä silti edelleen sallin niin kuin semmoista New Age-kaltaista uskon, niin kuin erilaisia uskomuksia siihen rinnalle ja mä etin edelleen jotain siellä Lähi-idän alueelta muita uskontoja siihen kylkeen. Mut sitten täällä sitten nuorten aikuisten illassa, jos mä olin alkanut sitten käymään siinä jossain kohtaa, niin mulle sanottiin, että muutama veli ja sisko sanoi mulle, että Tuomas on ainoastaan Jumalan sana, joka on totta. Että ei ole muuta totuutta, ei ole mitään muuta niin kuin, Jumalan sanaa muualla.
Ja heti saman tien, kun mä otin vastaan sen, niin kuin, että nyt tää on ainoa totuus, niin yöllä niin kuin unet muuttui ihan valtavasti. Eihän se masennus heti lähtenyt siinä, mä vasta nyt viime syksynä pääsin siitä. Mut se, niin kuin, se on ollut niin kuin siellä vaikuttavana tekijä, miksi ei ole jaksanut tehdä asiat, kiinnostanut asiat. Mä voin sanoa, että mä oon niin kuin ihan eri henkilö tällä hetkellä, että et kun ennen eli niin kuin viikonlopuille ja pääsi niin kuin bilettää tai just käyttää niitä päihteitä tai ihmissuhteet oli niin kuin tosi monet, suurin osa kaverisuhteista on jäänyt ajan saatossa aina vaan uudelleen ja just se niin kuin persoonattomuus, ihmispelko ihan valtava, niin sit se ajo myös noihin moniin asioihin. Niin uskon tulon myötä, niin Jeesus on antanut mulle niin kuin elämisen arvoisen elämän. Mulle kuuluu tänään, kyllä mä voin sanoa, niin kuin tosi hyvää. Totta kai niin kuin up and downs ei tapahtuu, mutta niin kuin, et jos mä katson taaksepäin, niin siis kuuluu tosi hyvää. Et niin kuin tosiaan, niin kuin sanoin, on niin kuin yhden lapsen isä, että on saanut niin kuin tulla isäksi. On saanut ihanan vaimon, joka jakso mun niin kuin siinä kun pari vuotta kun olin tullut uskoon, niin jakso mun niitä kaikkia kipuiluja sun muita. Ja on lastenhoitaja, työkseni teen tällä hetkellä. Ja pidetään seurakunnan vanhojen nuorten aikuisten iltoja. Tosi nyt ne on aukastu kaikenikäisille ja on rukoussolua ja vähän PK-iltaakin pidetään. Ja kokee niin kuin kasvua, eheytymistä niissä niin kuin henkisissä haavoissa edelleen, että valtavasti niin kuin masennuksesta on kokea päässeensä vapaaksi. Ja eteenpäin koko ajan mennään ja katseenaan koko ajan Jeesus.